Oikein hyvää päivää taas kaikille. Tai no, eikä kertaa päivää taas kaikille. Ei, mitä mä selitän? No ihan sama. Tää on meidän yhteinen... Päivää taas kaikille. niin meidän yhteinen kanava. Meillä on siis omat kanavat, jotka löytyy deskistä nyt, jos muistan laittaa, mutta ihan sama. Ja joo, tänne tulee kaikenlaisia videoita. Ja nyt tehdään vesi-ilmapalloja. Näkyykö se edes? En mä tiedä. Joo, oottakaa. Woo! No niin. Aksu! Se meni ihan oikein. Ei, Aksu! Nyt se vesi-ilmapallo taas niinku aukes ja räjähti ja meikä on ihan litimärkä. Kiitos tuon yhden herran. Joo. Että joo. Meillä ei ollut oikein tekemistä, niin me päätettiin, kun meillä on täällä kumivene. Mun kanavalla ja Akson kanavalla on sellainen mökkivideo viime vuodelta. Niin kato, se kumivene on nyt ihan täynnä vettä. Me täytettiin se. Käytiin tänään tällä kumiveneellä tuolla saaressa. Oota. Aha. Puhkesiko se? No varmaan puhkes, kun siinä on kivi. Dam. Mutta me käytiin tuolla saaressa. Tuolla. Tällä kumiveneellä. Ja se oli kyllä sellainen opereissu, niin että tätä kumivene mennäs karata. Kumivene. Niin se mennäs karata. Niin piti tulla sellainen ihme uimareissu, että juu. Ei se puhenut ilmeisesti. Mut joo, meillä tulee kaikenlaisia videoita, että ui. Räjähtikö se? Joo. Voi vit. Mutta joo. Me varmaan lopetellaan tähän ja se olisi moro.